No niin, täällä sitä mennään. Ensimmäinen päivä takana. Vähän tuuleksi. En tiedä kuuluuko ihan miten hyvin tämä puhe, mutta katsotaan. Ei voi mitään, nyt ei ole mikkeen mukana. Joo, eli ensimmäinen päivä alkaa olla takana. Viime yönä saavuttiin 12:30 aikaa tuonne hotellille ja oli aika tiukka setti. Siinä oli vielä kohtalainen linja-automatka tuossa, että päästiin. Sitten aika huonosti nukutun yön jälkeen käytiin 8:00 suunnilleen aamupala, tai 7:30, sitten 9:00 alkoikin sitten jo Esan luennot. Tää nyt oli vähän tämmönen tunnustelupäivä. Joitain luento-osuuksiakin oli ja kaikkea tuommoista niin kuin käytännön juttua, mitä tällä viikolla tapahtuu ja mitä on edessä. Ja sitten tietysti oli, täällä on 150 henkeä on nyt suunnilleen täällä luennolla, niin niistä jokaisella oli semmonen puolesta minuutista minuuttiin ehkä oli aikaa käytettävissä siihen, että muutama sana itsestään ja mistä tulee ja tai niin kuin vapaavalintainen sana. Ja siihen meni tietysti sitten aikaa tuossa, että Esa pääsee sitten vasta huomenna oikein kunnolla tykittää sitten matskua. Mutta on kyllä ollut ihana päästä tänne lämpöiseen. Täällä oli silloin yöllä kun tultiin oli 26 ja päivällä oli 30. Et onneksi ei joudu mitään työvaatteita pistämään niskaan, että saa vetää ihan siviilit päälle. Ei haittaa lämpö oikeastaan nyt mitään. On kyllä tosi kiva, kun ei pilven häivää ja lämmintä, niin se on ihana päästä tuolta pois Suomen kelistä, ainakin nyt viikoksi. Joo, en tähän tää oikein osaa muuta sanoa. Otetaan kuvaa pitkin viikkoa ja katsotaan minkä näköistä settiä siltä sitten loppujen lopuksi tulee. Pomo lähti johonkin juoksemaan. Minä en pysty juoksemaan vielä tuolla pohkeella. Tää nyt on hiljainen kävely, tekee kyllä hyvää. Saa vähän se tohon pohkeeseen sitten, että aineenvaihunta on nosteltu. Ja nyt täytyy lähteä sitten vielä uimaan, kokeilla sitten tuota vesijumppaa, että jos se sitten vähän auttaisi. Jep, katsotaan mitä viikko tuo tullessa. No niin, nyt on toinen päivän luento-osuus on takana ja oli kyllä taas aivan huikeeta settiä ja 9:00 aloiteltiin ja nyt 14 pintaa lopeteltiin ja on syöty ihan huikee lounas. Sillä oli naudanlihaa ja tonnikalaa ja ihan valtavat salaatit. Ja nyt sitten tässä maistellaan vähän makiaa. Täällä on vaikka minkä näköistä kakkua ja täytyy kyllä itsehillintää vähän koittaa kehittää, kun ei siis joka päivä tälleen mättää, niin alkaa kyllä kyljykset siitä kasvamaan, etenkin kun tuo pohja on nyt sellaisessa kunnossa, että se ei tuo lenkkeily on niin ykkösjuttuna tässä. No niin se vaan viikko hupeni tässä yllättävänkin nopeasti ja on kyllä ollut aika huikea jakso. Ei tätä voi niin kuin ihan vielä kyllä sulattaa kaikkea, mitä tässä on nyt viikon aikaan tullut. Ja nyt on tosiaan kotiin lähtöpäivä. Ja aamupalat on syöty. Ja nyt on vielä jokunen aika tässä, tai jokunen hetki vielä aikaa tässä sitten mietiskellä ja nauttia tästä huikeasta pafos-tunnelmasta. Että mutta Esa on vetänyt kyllä hienosti koko viikon. Että ei näy missään se, että tässä nyt on ollut muutama vuosi taukoa ja aikaa on kulunut. Ja täytyy kyllä näkymätöntä lippalakkia Esalle nostaa, että on hän kyllä huikee ihminen vetämään näitä. Että aivan käytännössä sanattomaksi menee. Mutta minä halusin tehdä tämän videon sen takia, että hän tulisi vieläkin tunnetummaksi meidän kotimaassa, että valtaosa tietysti tietää kyllä, on lukenut lehdistä ja nähnyt mediassa haastatteluja ja muita juttuja Esasta, mutta
kovinkaan moni ei välttämättä sit loppujen lopuksi tiedä, että kuinka hän näitä esim. Tätä pafosta on vetänyt. Enkä ole minkäännäköistä filosofian opintoja käynyt, niin aluksi tuntui silloin aikanaan, että saako tästä niinku mitään, että pystynkö minä samaistumaan tähän puoleen ja miten, että meneekö se niinku aivan yli tuolta. Ja täytyy kyllä sanoa, että hän on tehnyt todella hienoksi tämän pafosviikon, että siinä ihan kuka vaan pystyy tulemaan tänne ja samaistumaan näihin mallintoihin. Että hän niinku todella, siis asiaa tulee valtavasti, siis ihan valtavasti tämän viiden luentopäivän aikana, mutta hän kyllä pystyy niinku hämmästyttävän hienosti niinku mallintamaan nämä asiat siten, että aivan jokainen tajuaa sen pointin ja pystyy heijastamaan sen niin kuin omaan elämään. Eli just siihen elämäntilanteeseen, mikä milloinkin on käynnissä. Ja siellä on huikeita, hän niin kuin käyttää paljon videoklippejä joistain tunnetuista elokuvista, missä on ollut, niin kuin, ihmiset on katsoneet jo kyseisiä elokuvia vaikka kuinka monesti. Ja sitten ei ole huomattu, että oho, että siis aivan fantastinen joku tietty kohtaus, mistä pystyy sitten luennoimaan vaikka 2 tuntia tai 3 tuntia ja kääntämään sen ihan jokaisen, jokapäiväisen elämän. Niin kotona kuin sitten vaikka siellä työpaikallakin. Ja se on kyllä, se on uskomaton ominaisuus. Ja mä tässä muutaman mallinnuksen käyn niin kuin noin suunnilleen läpi. Ei mennä siihen, miten hän sitä sitten loppujen lopuksi avaa. Että se on jokaisen teidän tultava sitten tänne itse katsomaan ja kuuntelemaan. Mutta sellainen noin suunnilleen, että minkälaisia ne voi olla, ne pätkät niistä. Ja ensimmäisenä siinä oli sellainen klippi, missä Muhammad Ali saa menetetyn kultamitalinsa takaisin. Ja se on siis aivan huikea. Siis tuntuu, että minäkin liikutun nytkin siitä videoklipistä. Se tunnelma, mikä siellä salissa välittyy, niin ei voi tässä kuvailla, koska se kaikki ihmiset, ketkä siellä on, niin ovat jo tavallaan niin kuin asennoituneet siihen. Ja sitten kun tommosia videoklippejä näytetään ja käydään se läpi, niin kuin vieläkin meinaa liikuttuu. Mutta katsotaan siitä pieni klippi tuosta Alin tapahtumasta. Vaan mennään siihen puolijalle sen takia, että sen tuleekin yllätyksenä yleisölle. Niin Muhammad Ali. Sillä mitä siinä tapahtuu, kun hän on saanut sen kultamitalin, on, että kun siinä ottelussa, niin kuin sanottu, minkä puolijalle ollaan, vastakkain on Jugoslavian joukkue ja USA Dream Team. Niin nämä Green Teamin kaverit tulee. Ja halaa Muhammad Alia. Niin kiinnittää huomiota siihen vaikutukseen, mikä näin syntyy. Niin katsotaan tämä pätkä. Crowd is still unaware of what this is all about, other than the fact that it is Muhammad Ali and they're about to be told by the PA announcer. And here we go, let's listen in. At the 1960 Rome Olympics, an 18-year-old from Louisville, Kentucky won a boxing gold medal. He was admired as an athlete and even then also admired for his engaging personality. After Rome, he would go on to a boxing career without equal. Also, for the past 36 years, he has become a worldwide symbol of hope and possibility, but an important piece of his history has been lost, the gold medal. Tonight, the president of the International Olympic Committee, Juan Antonio Saranj, is here to present to Muhammad Ali this replacement for the boxing gold medal he won at the Games of the 17th Olympiad.
Studyin, niin saa uudelleen kultamitalin, mikä oli hukannut. Joo, nämä on kyllä ihan uskomattomia, koskettavia. Ja sitten se, että miten se Esa avaa sitä kohta kohdalta läpi, niin en mene nyt niihin, että niin kuin tosiaan äsken tuossa totesinkin jo, että se on sitten valitettavasti tultava itse kuuntelemaan. Toki näitähän pystyy, osa on löytyy Aalto-yliopiston YouTube-videoita Esan luennoilta, ja suosittelen kovasti, että käykää ihmeessä katsomassa, siellä on aivan fantastisia videoita. Ja yksi semmonen, mikä kannattaa kyllä, jos pitää yksi valita, niin mä suosittelisin sen, missä edesmennyt taiteilija Vesku on mukana. Ja oi, ei, miten niitä voi kuvailla, en minä edes pysty, ne on aivan huikeita pätkiä. Itse asiassa Veskuhan on Esalla aika monessakin tässä viikon aikaa tullut puheeksi, ja voitais siitäkin oikeastaan katsoa yksi pätkä. Semmoinen pikainen, mikä siinä on taustalla sellainen, että hän on 10 vuotta aikaisemmin kohdannut Veskun, ja siellä on ollut vain pelkästään se yksi katse, mikä siellä on välittynyt. Ja 10 vuotta kuluu aikaa, ja se katse on ollut niin valtava, että 10 vuoden kuluttua niin Vesku kiittää Esaa niinkin tuikitavallisessa paikassa kuin miesten vessassa. Että jopa yhdellä katseella pystyy saamaan ihmeitä aikaan. Ja se on kyllä, se jos mikä on helppo ja halpa toimintatapa malli. Katsotaan siitä pieni pätkä. No sit kuuluukin, niin tämän Jaska, kun siihen on ilmestynyt suunnalta heti tulistava äänellä, niin lause, kiitos siitä katseesta, mä näin sen katseen. Se oli Vesa-Matti Loiri, jota siis mä en ollut tavannut sen 10 vuoden aikana, joka viittasi siihen tilanteeseen siellä kaupungintalolla 10 vuotta aikaisemmin. Missä mä siis niin kaukana pystyn olemaan sieltä lavalta ja olin vaikuttunut siitä Veskun esityksestä. Niin tää on siis se, vaan timpani on sellainen väräytys taustalla. Mä sitten tätä pilveä. Että ei se ole selvää, mitä se joku juttu tarkoittaa välttämättä. Ja myöskin voi olla siinä matkalla sitten niin, että syntyy joku tilanne, vaikka nyt sitten tämän kosmostilanteen jälkeen kerran me tavattiin sattumallisessa paikassa. Joo, näähän on myöskin sikäli, että nämä on myöskin välillä jopa koomisia, niin nämä on välillä todella koskettavia puheita, mitä hän siellä pitää. Ja sikäli, että 150 henkilöstä noin 128 liikuttuu, mutta myös hän itse liikuttuu siellä. Ne on kyllä valtava tunnelataus siinä hommassa mukana. Joo, ja yksi sellainen teema, mitä hän paljon käyttää, niin on monet liikuntalajit, eli jääkiekko on tosi vahvasti mukana. Se on viimeisen päälle joukkuelaji. Ja siellä miten siellä sitten menetellään, miten otetaan ihmisiä huomioon joukkueen sisällä, valmennusfilosofiaa. Ja miten sitä samaa filosofiaa pystytään käyttämään työelämässä, kotielämässä, ihan joka paikalla. Ja ne on todellakin sellaisia, että jopa minäkin pystyn ne sisäistämään ne hyvin. Ja katsotaan siitä muutama klippi ihan ylimalkaisesti, että minkä tyyppisiä ne voi olla. Et se voi olla sun kyky olla kriittinen, sun analytiikka, sun verbaliikka, mikä se onkaan, sun valovoimaisuus, sun semmoinen jopa vilpittömyys, missä saatat ylipeluuttaa sitä sun tähtipelaajaa, minkä seurauksena niin sitten koko joukkue kärsii, mutta myöskin se sun oma tähtipelaaja väsyy. Ja että sä et saa samalla tavalla edes
häntä ei enää innostu, se yksinkertaisesti jaksa. Toisin kuin hyökkäyksessä, että hyökkäys on hienoa, kun keksitään jotain ihan yhtäkkiä. Joku tyyppi jossakin maalin takana. Sitten se yhtäkkiä keksi, että tässä voisikin vetästä vaikka kiekon tuohon mainan lavalle. Ja sitten aivan uskomattomalla tavalla niin kuin lipsaltakas se tuossa niin kuin olkapään yli niin tuolta venäläisestä maalivahdilta. Ja kai tämä Mika Granlund-maali. Niin aivan uskomatonta, että ollaan jossakin siis maailmastollisissa kisoissa Venäjän vastassa. Ja tässä tilanteessa joku nuori pelaaja yhtäkkiä keksii, että tässä voisikin tämän maali, sellaista tavalla kukaan ei ole koskaan tehnyt EM-kisoissa maalia näin, mutta kyllä meidän voisi tässä vaikka tehdä maali. Ja, mutta jos ajattelet sitä, että sä oot ykkösmaalivahti, että sä oot niin kuin se viimeinen lukko, niin voidaan ajatella, että sä haluat mennä niin ensimmäisenä. Tai sitten toisella tavalla ajateltuna, siinä videossa, joka minusta on yksi suomalaisen jääkiekon suuria videoita, jossa ollaan Montreal Canadiensin puukopissa tilanteessa, missä Saku Koivu on toipunut syövästä ja treenannut itsensä takaisin kuntoon ja on vetänyt ensimmäistä kertaa tutun kapteenin paidan päälle. Niin siinähän jäälle ensimmäisenä tuleekin tää veska. Ja että mä suojan. Ja sitten kun Saku tulee sitten viimeisenä, se on valtavan liikuttavaa, siis kaikki nämä huolta, että kaikki voi koskettaa. Kun hän tulee sieltä näkyviin, niin sehän siis se aina räjähtää. Siinä seuraa se kuitenkin 10 minuuttia kestävät seisontapuolista. Jotka kuuluttaja yrittää 4 kertaa lopettaa. Mutta tämä maalivahdin siinä sun omassa sisäisessä joukkueessa, niin uusia nuoria lupauksia, joista kukaan ei ole kuullut, jotta starat innostuu. Ja starat innostuu, kun siellä on joku nuori tyyppi kyselemässä ja muuta, joka toisaalta iloa siihen hommaan. Ja jos sä oot vaikka niin sun seitsemänsissä olympialaisissa, siis seitsemänsissä EM-kisoissa, niin sä oot varmaan niin innostunut, mutta se on silti eri asia, kun sä oot eka kertaa sun EM-kisoissa. Että sä tuot siihen sun kokonaisuuteen just sen kautta, että siinä Pafoksen tilanteessa syntyy ikään kuin tilaa tälle sun neloskentälle sisäisesti puhuen. Sä niin kuin kytkeydet johonkin semmoiseen, se on ehkä omaankin vanhaan juttuun. Sä muistat sen, että tota oli joskus. Ne on kyllä huikeita, joo. Ei voi kyllä muuta sanoa. Ja tähän itse asiassa tähän kiekkojuttuun liittyy vielä. Siellä on vähän semmoinen isompi, laajempi tavallaan teema, joka koskettelee sitten tämmöistä Kimmo Timonen aspektia. Eli kun meillä on niitä huippumaalintekijöitä ja sitten se huippumaalintekijä vaatii tietysti onnistuakseen yleisesti ottaen paljon, paljon muuta siellä taustalla. Se vaatii sen huikean pystysyötön, mutta se vaatii myös paljon, paljon muuta, mikä on siellä takana. Ja yleensä ne, jotka siellä on siellä takamassassa, niin he ei pidä itsestään oikein minkäännäköistä meteliä ja he ei myöskään saa niin kuin semmoista välitöntä kiitosta siitä tekemästään työstä. Et se maalintekijä, se yleensä muistetaan, kuka teki sen voittomaalin, kuka solmi sen huippusopimuksen johonkin asiakassuhteeseen. Et se on yksi henkilö, joka sen vaikka teki sen ison diilin, mutta kuka sinne on tehnyt ne kauheat taustatyöt, niin se on sitten tavallaan se koko tiimi tai yksi henkilö tai kaksi henkilöä. Ja se helposti unohtuu. Se saa ehkä hetkellisesti sen, mutta vuosien mittaan se unohtuu se työ. Ja yksi tästä sitten liittyen tämä Kimmo Timosen käsittämätön työ, mitä hän teki siinä yhdessä pelissä, missä Suomi sitten
loppujen lopuksi tasoittaa pelin Venäjää vastaan. Ihan viime sekunneilla, siis 2 sekuntia jäi kellon aikaa, kun se maali syntyi. Niin katsotaan siitä muutama pätkä. Ja se on myös sellainen, että ei voi kuivin silmin katsoa. Että itsellä ainakin henkilökohtaisesti, kun tulee tällaisia isänmaallisia juttuja, niin nämä on kyllä... Puolet jää katsomatta sen takia, kun pitää silmiä pyyhkiä siinä, mutta se on hyvä pätkä. Katsotaan se tähän. Vanelahti! Kädet vai sitten jollain ihmeen ilmeellä kiekko Vanelahtskin selän taakse. Kiekko tulee pois, Suomen tavoinen kiekko tulee jäälle ja punainen liikastaa. Suomi hakee nyt sitten, hakee tasoitusmaalia. Haitaa on niillä, sitä on riittävästi. Älkää menettäkö kiekkoa, painikaa, vääntäkää. Tehkää kaikkea mitä laki sallii. Koivu, Timonen, Koivu. Okei, entä vielä hetkessä tämä palotilanne. Tässä siis yksi tämmöisiä, oikeastaan kaikkien aikojen muistettavimpia yksittäisiä leijonamaaleja, niin kuin sen muistaa pelaajan. Oi, se on kyllä siis... ei, meikäläinen ei paljon pysty tommosia uusintoja edes katsomaan, että ne on kyllä niin fantastisia. Mutta siinä hyvin sen kuvaa sen, mitenkä se... tausta sieltä tulee esiin ja antaa tilaa sille, joka mahdollistaa ja joka tekee sen viimeisen iskun sieltä, niin mitenkä se tapahtuu. Kyllä, siis Esallahan on aivan käsittämättömän huikeeta tämmöistä niin kuin tilannekomiikkaa. Ja sillä niin kuin saadaan luotua sellainen tunnelma tonne saliin, että siinä ei niin kuin minkäännäköistä jäykkyyttä niissä osallistujien kesken, vaan se on siellä kikatetaan ja hekotellaan ja välillä itketään ja kaikkea siltä väliltä. Ja me laitan tuohon muutaman semmoisen klipin, mitkä sit koskettelee oikein tosi hyvin tätä tilannekomiikkaa. Ja tosiaankin siis 150 ihmistä siellä salissa noin suunnilleen ja se on ihan uskomaton se tunnelma. Mutta katsotaan muutama semmonen hauska pätkä, mistä sitten pääsette työkin sitten jyvälle. Et voidaanko me auttaa? Niin, Tyysä tiesi, että no itse asiassa tarvitsis kyytiä meillä. No mä katson sitä, että en mä päätä kaikkia lauseita, ehkä. Sitten mä mietin, että ehkä mä päätän. Se oli ihan mahtava naispoliisi. Jerome silmillään sinulle, isä, check out. Asia. Yksi on se, että hän on tyytymätön. 2, mä olen syypää. Oloissa he saattaa pelata erittäin kovaa karvauspeliä. Mut saman tien sen leilinä oot jo ihan automaattisesti vilkassu, niin pakastimen alle on roskia. Et sä millään voi mitään, et sun silmä jo vilahtii. Pakastimen alle tsekkaamaan mahdollisesti roskat ne syntyy. Koskee meidän lapsia ja ei saa jos henkilökohtaisesti koko sotkun aikaa. Et siis siinä oli kaveri, kun ymmärsi meikäläistä. Mut Jaskan kannalta tilanne ei ole tää näkemän tilanne, kun hän ei tiedä, että kauanko tää kestää.
takia. Ja näin jatketaan sitten se testivälissä läpi. Niin se teille... Ja sillä on todella aistettavissa, nyt liikkuu ajatus. Mut takana oli tää näin tää japanan jaska. Hai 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 hai! Lähtee. Viitonen silmään katto lentää. Joo, nää on kyllä ihan fantastisia. Nää jää elämään, nää jaskateemat, että mitenkä se jaska sillä kotiolosuhteessa sitten toilailee ja miten pystyy sitten itsensä kehittämään. Ja tietysti nää leidit on ihan samanlaisessa asemassa, että sieltä tulee niinku molemminpuolisesti hyviä vinkkejä niinku sinne kotiin ja sitten myöskin sinne työelämään. Et on kyllä aika uskomatonta settiä. Mut se mikä on hämmästyttävää tässä niinku kokonaisuudessa, että nyt jos meillä kävi niin, että olikohan toinen päivä. Voi olla, että en aivan oikein muista, että oliko ensimmäinen vai toinen vai kolmas päivä, mutta no kuitenkin siinä alkupuolella ja kukaan ei tunne hyvin ennalta tuntemattomia henkilöitä. Ja tiedetään, että tämän henkilön nimi on vaikka Katja ja tässä on Pentti ja Jaska ja sitten siellä saattaa olla joku Pauli. Ja sitten yhtäkkiä annetaan semmoinen tilanne, että täysin kesken luentojen välien jälkeen tulee, että nyt meillä on tämmöinen yllätysohjelma tässä, että täällä haluaa yksi gentleman vetää tämmöisen pienen esityksen ja sitten kaikki on, että ahaa, joo, tosi kiva juttu, aivan fantastista. Ja sitten kun se esitys alkaa, että wow, siis tämähän on aivan uskomattoman hyvä. Itse tehnyt sanat tähän, jotka käsittelee sitten tätä meidän viikkoa. Ja sitten huomioikaa se, että nyt kun tämä tapahtuu tämmöisessä luentosalissa, missä kosketaan tällaisia asioita, niin nyt kun tämä lausutus on päätty, niin yleisö, siis se lähtee siinä kappaleen mukana jo todella ihmeellisesti mukaan, mutta se, miten minä koin, että mitä tässä niinku tapahtuu, on hyvin ainutlaatuista. Se ei voi tapahtua muualla kuin täällä Pahoksella. On se, että yleisö tämän lauluesityksen jälkeen nousee seisomaan ja taputtaa ja viheltää ja osoittaa niinku kunnioitusta tälle tapahtuneelle. Ja se oli kyllä, se oli minusta niinku hieno ja koskettava hetki. Katsotaan se kokonaisuudessaan se esitys siihen ja pääsette siitä vähän fiilistelemään, että minkälaista voi olla Paphos-viikolla kesken luentojen siellä salissa. Koska varastimme täällä työskentelytään, turvakämmenellä yhdessä istutaan. Hyväksyn on jokaisen suuntaan, tarkastelu nopea sen osoittaa. Kyllä rajansa me välillä myös ollaan. Itkemätön itku ehkä itketään, ilmapiiri hyväksyvä salin luona, kartturina Esa meitä ohjastaa. Esaista ja mieletöntä aukkaan, sitä kroppa meidän viikon tarjoaa. Täällä kuhit ovat sivun uutta hankaa, heidän punaisen hetket koetaan. Kiitetty putelias mieli, löytää hyödyt, jotka epäselvät on. Eberisus, professori, rikas kieli, ehkä pahusvoinnit selvät on. Ralli, Englanti ja Suomi asia päättää, suukoja ei muiskin kuule sukuvaa. Suomi leivin pakoksella täyttä kääntää, liekö ajatukset tuulen kokuvaa. Ei saista ja mieltä auttaa, sitä kroppa meiltiin tarjoaa. Täällä kutin oman sinun uutta auttaa, heillä kynaksiset hetket koetaan. Tätä riittää! Takuun sinne on jatkaa.
sä pysty syötät. Teesit vitsen kautta hyppeliitettiin. Kovaan hengiin silti ratkaiset ei näytä. Ympäristöt töiden kun löydettiin. En saarasta ja mietöntä auttaa. Sitä proppaleettiin on tarjoaa. Täällä kukin ovat sinut auttaa. Elät junaatista hetket koetaan. En saarista ja mietöntä auttaa. Sitä proppa meille viikon tarjoaa. Täällä kukin ovat sinut auttaa. Elät junaatista hetket koetaan. Joo, tää oli kyllä, tää oli huikee, huikee pätkä, ja Paulihan on itse asiassa ihan niin kuin keikkaileva esiintyjä, ja käykääpä katsomassa tuosta, voitte, laitetaan tuohon jonkunnäköinen linkki, tuohon noin, vähän alemmas siihen ehkä, ja niin pääsette siitä katsomaan sitten Paulin yhteistietoja. Kyllä, meillähän oli tähän loppuseltavalle, tässä oli 5 luentopäivää, ja sitten käytännössä tähän jää melkein 2 kokonaista niin kuin lomapäivää vielä tähän juttuun. Oli päätös illallinen sitten tämän 5. luentopäivän jälkeen, johonka käytännössä kaikki osallistui siihen. En edes sano, että oliko joitain pois jääntejä, mutta valtaosa ja lähestulkoon kaikki siihen osallistui. Se oli kyllä aika uskomaton sekin se päätös illallinen, että siellä istutaan ja syödään ja ehkä desipelejä oli, väittäisin, että yli 100 koko ajan siinä ja se on semmoista hyvän tuulista keskustelua ja jutustelua. Ja kaiken lisäksi siellä oli sitten uskomattomia noita esityksiä vielä sitten päivän päätteeksi. Ja sitten kaiken huipentuma oli se, että Esa sanoi, että Pauli, ole hyvä, tule tänne. Ja Pauli tuli paikalle. Ja sitten yhdessä aletaan laulamaan, ja sitten se on vähän, että mitä tässä nyt oikein tapahtuu, mikä tässä nyt oikein lauletaan. Ja no, kovin montaa vaihtoehtoa ei tietysti oo, mitä siinä voi yhteislauluna laulaa, että onko se sitten paljon onnea vaan, sen aika moni tietää ne sanat, että onko jollain syntymäpäivä, mutta hei, eipä se ollutkaan, vaan mehän vetästiin siihen loppuun sitten niin maamme laulu, ja se on kyllä aika kova veto Esalta, että noin 150 henkeä seisaltaan laulaa maamme laulun siihen illan päätteeksi. Niin se oli kyllä, se oli niin kuin ehkä uskomattomin päätös tälle, mitä tähän voi tulla tähän juttuun. Et se vetää kyllä sanattomaksi vieläkin. Mutta kaikki loppuu aikanaan. Ja niin kai se on tämäkin viikko sitten pikkuhiljaa paketoitu tähän. Ja on aika niin kuin päättää tämä sessio. Hiljalleen aletaan pakkailemaan laukkuja. Ja lento lähtee, tai lähdetään tätä hotellilta noin kello 18 pintaa. Ja me ollaankin sitten vasta yöllä kotisuomessa. Mutta siinä on nyt aikaa hieman sitten huilailla ja levätä tuossa lentokoneessa. Ennen sitten sitä kotimatkaa. Mutta minä jään tähän vielä vähäksi aikaa huilailemaan ja kiitän kovasti tämän episodin katselusta. Pistäkää kommenttia tulemaan, minä koitan niihin vastailla. Ja ennen kaikkea sitten se kanavatilauksen. Se on moikkelis koikkelis. On köyhä ajattelija vain, yksin tuumailen. No, mulla on mieli musta kuljen, ajatusta etsien. Mä kuulun kotona Pulkka Cycling Clubiin ja meillä on semmoinen slogan, aina kannattaa lähteä. Ja musta se sopii erinomaisesti tähän viikkoon myös, niin mahtava viikko, aina kannattaa lähteä. Kiitos, Esa ja tiimi.
Hieno viikko. Musta on ollut ihan mielettömän hienoa tavata uusia ihmisiä ja heidän kanssaan kokea asioita yhdessä ja käsittämättömän lempeän avoimesti. Tää on kyllä sellaista oppia, mitä se olisi leviävän useammille paljon tässä päivässä. Kohtaaminen ja avoin lämmin. Kiitos Esa erityisesti siitä, että puhuttelit suomalaista jäyhää perusmiestä niin kauniisti ja olit aito, liikutuit monta kertaa ja minä liikutuin mukana ja uskon, että voin viedä tiettyä herkkyyttä eteenpäin tässä. Kiitos. Täällä Esa Saarisen ihanassa paposryhmässä olemme oppineet kaikki, että olemme toistemme ympäristö. Ja tavoite on se, että ollaan toinen toistemme myötävärähtelevä, lämmin, välittävä ympäristö toisiamme kohtaan ja edelleen siinä ympäristössä, mihin me täältä lähdemme. Ja viedään se lämpö ja rakkaus, mitä ollaan täällä koettu eteenpäin. Rakkaat ystävät, oikein lämpimät kiitokset, että me ollaan kaikki saatu täällä olla toistemme ympäristöllä tässä ihanan kannattelevassa ilmapiirissä. Kiitos. Ensikertalaiset kiittävät Esaa ja Esan orkesteria, koko tiimiä. Aivan upea viikko. Kiitos. Joo, mielettömiä tyyppejä, paratiisi ja semmoisia ytimessä olevia viisauksia. Pafos 54 seminaari takana ja päällimmäisenä ajatuksena se, että minkäköhänlainen maailma meillä olisi, jos yhtä lailla kuin me 150 ollaan tämä viikko pohdittu, niin maailmalla useampi pohtisi, että voisi olla vähän sydämellisempi, vähän arvostavampi ja antaa toisille ihmisille mahdollisuus maailmassa. Eli enemmän hellän dynaamisia, kohtaamisia Esa Saarisen oppien mukaan.